Tervetuloa tämän syksyn 2020 viimeiselle tiedelinjalle. Ja tänään meillä onkin aika suuri aihe, se, että mitä saa ja mitä voi tutkia. Meillä tänään aiheesta on keskustelmassa Turun yliopiston kulttuurihistorian professori Marjo Kaartinen, joka on tutkinut semmoisia aiheita, jotka saattavat herättää keskustelukumppanissa hämmennyksiä ja muita tunteita, eli esoteriaa ja spiritismia muun muassa, paljon muutakin. Mutta tuo on se, minkä vuoksi halusimme Marjon tänne mukaan erityisesti. Ja toisena keskustelemme meillä on valtio-opin dosentti, yliopiston lehtori Heino Nyyssönen, joka tuossa viime keväänä joutui hieman poikkeuksellisen tilanteen eteen tutkijana, eli sieltä tuli aika kovasanaista noottia siitä, että mitä hän oli tutkinut. Palataan siihen tuossa hetken päästä. Ja meille on liittymässä myös vielä mukaan kollegium-tutkija filosofi Elisa Aaltola, jolla on tuossa pikkusen liittymisessä teknisiä ongelmia, mutta tulossa sieltä kyllä, ja hän on tutkinut muun muassa eläinten moraalisia oikeuksia, ja sen vuoksi on muun muassa puhunut myös tämmöisissä muualla kuin tiedepiireissä tästä aiheesta, ja on sen vuoksi joutunut tämän keskustelun pyörteisiin, että mitä saa ja voi tutkia. Minä olen Erja Hyytinen, Turun yliopiston tapahtumakoordinaattori, ja tuolla mukanani, tukenani on kollegani Antti Tarponen, joka näitä teknisiä ongelmia auttaa, teknisissä systeemeissä auttaa ja muutenkin pyörittää, että tämä ohjelma onnistuu. Ja tiedelinjalla toivomme, että myös te osallistutte tuolla ruudun alalaidassa. Löytyy keskeltä semmoinen chat-nappula, jonka kautta voi lähettää kysymyksiä tai kommentteja. Minä niitä sitten luen tutkijoille ja he vastailevat tai kuuntelevat mielenkiinnolla kommentteja. Mutta lähdetään liikkeelle oikeastaan sillä tavalla, että jokainen meidän tutkijoistamme kertoo siitä, että miten he ovat tähän kysymykseen, että mitä voi ja mitä saa tutkia, törmänneet ja mitä he itse tästä ajattelevat. Aloitetaanko sinusta, Marjo? Aloitetaan vaan. Kiitos. Hei kaikille. Mukava olla tästä keskustelemassa tärkeästä aiheesta. Tämä kysymys ylipäätänsä, mitä voi tutkia, on meidän tutkijoiden keskuudessa elossa koko ajan ja siihen törmää aika monistakin näkökulmista ja myöskin nuorempien tutkijan ohjaajana siihen törmää silloin, kun nuoret tutkijat haluavat ottaa aihetta, jonka tiedän etukäteen aiheuttavan kalabaliikkia sitten esimerkiksi mediassa. Mä olen itse tosiaan viime aikoina tutkinut esoterian historiaa ja olen mukana dosentti Maarit Leskelä-Kärjen hankkeessa, jota rahoittaa Koneen säätiö, joka tarkastelee esoteriaa suomalaisen sivistyneistön parissa 1800-luvun lopulta 1900-luvun alkupuolelle. Ja sen tiimoilta olen kovasti sitten miettinyt sitä, että mitä se tarkoittaa, että historioitsijana olen mukana tutkimassa ilmiötä, jonka aika moni meistä näkee ihan huuhaana. Ja tämä on yksi kysymys, joka on niin kuin tärkeä myöskin miettiä, että onko tosiaan niin, että voimme tutkia kaikkea, saamme tutkia kaikkea, vai pitääkö tutkia kaikkea? No, itse kallistun vahvasti sille viimeisen linjalle, että pitää tutkia kaikkea. Ja ajattelisinkin, että ehkä vahimpia asioita, mitä tutkija voi tehdä, alkaa itseänsä sensuroimaan. Ja semmoisetkin ilmiöt, jotka ovat tieteen vastaisia sinänsä, niin kuin vaikkapa yliluonnolliset tai ufot tai jotain muuta tällaista, niin ovat kuitenkin kulttuurisesti tärkeitä ilmiöitä. Ja niiden tutkiminen tarkoittaa sitä, että me tartumme ilmiöön, joka on kertakaikkisesti meidän kulttuurissa tai menneisyyden kulttuurissa jollakin tavalla ollut merkittävä ja merkityksellinen. Siitä seuraa sitten se, että jos mietämme sen tutkimatta, meiltä jää iso osa sitä menneisyyttä ymmärtämättä, tai jos me tutkimme sitä nykypäivässä, niin meillä jää iso osa sitä nykypäivän kulttuuria tutkimatta, jos me ikään kuin ohitamme sen takia, että se itse tulkitsemme sen, tai että tiede tulkitsee sen huuhaaksi.
tämä on ehkä se lähtökohta, ja sen takia ajattelen, että kyllä pitää tutkia myöskin aiheita, joita emme niin kuin tieteen näkökulmassa pidä tieteellisinä esimerkiksi. No sitten, kun mainitsin tämän tutkijoiden itsesensuurin, niin siitä niin kuin haluaisin vielä sanoa sen, että se on vaarallista, että jos me lähdemme siihen, että me reagoimme ikään kuin sieltä ulkoapäin tuleviin paineisiin siitä, että mitä pitäisi tutkia tai mitä saisi tutkia, ja ajattelemme, mikä inhimillistä myöskin, että leimaudumme hörhöksi tutkimalla aiheita, jotka eivät ole ehkä nyt sitten niin valtavirtaisia tai valtaviran hyväksymiä, niin tämä on aika vaarallistakin jopa tieteelle, jonka pitäisi kuitenkin säilyttää avoimuus tai pitää säilyttää avoimuutensa ja ikään kuin rohkeus hypätä näiden inhimillisten tekijöidenkin ylitse. Toinen syy, minkä takia sitten, että niin kuin tutkija voisi langeta tämmöisessä kohdassa itsesensuuriin, on palautteen pelko, eikä siis ihan siis semmoisen ankarankin palautteen pelko siitä, että uhkaillaan tai käydään käsiksi tai jotain vielä vakavampaa. Ja joku esoteriotyyppinen aihe nyt sellainen tietenkään ei ole näin ensisijaisesti, mutta kun esimerkiksi itse olen tutkinut rasismia, julkaisin 2004 kirjan Neekerikammo nimeltä, niin se jo yksin riitti aiheuttamaan aikamoisen polemiikan ja hässäkän ja nimettömien kirjeiden tulvan ja virran ja poikki asiasta uutisoineelle TV-toimittajalle esimerkiksi aikamoisia ikäviä seurauksia. Eli nämä on sellaisia asioita, joiden parissa tutkija joutuu toimimaan ja miettimään sitä, että mikä on se hänen oma asemansa ja mikä se tutkimusaiheen tärkeys suhteessa siihen, mitä sitä hänelle itselleen seuraa. Ja tässä on juuri se itsesensuurin vaara, ja sanoisin, että meidän on silti pakko mennä ylittää se pelon kynnys. Eli tämmöinen ampiaispesät, tiedetään, että ne ovat rasismi, sudet, muut isot pedot tai tämän tyyppiset aiheet. Ja ehkä juuri se, itse olen havahtunut nimenomaan siihen jo yli 15 vuotta sitten tähän kysymykseen siitä, että kaikkien mielestä kaikkea ei saisi tutkia, mutta meidän tutkijoiden tietenkin, meidän tehtävämme on pitää yllä tutkimusta myöskin niistä aiheista, jotka eivät kerta kaikkiaan kaikkien piirtaan sovi. Ja se meidän roolimme ei ole ikään kuin kuunnella sitä kritiikkiä. Kiitoksia. Kiitos Marjo, sinä oli hyvä johdatus aiheeseen ja hyviä esimerkkejä, myös erittäin mielenkiintoisia esimerkkejä. Mutta Heino, kerrotko sinä tarkemmin viime keväästä ja myös siitä, että mitä ajatuksia sinulla herättää tämä, mitä saa ja mitä voi tutkia? Ei, ja tietysti mitä kannattaa tutkia. Eli monta kertaa joutunut miettimään sitä kysymystä, onko minun kannattanut lähteä tutkimaan jotakin niin kummaista aihetta vuosikymmeniä sitten, jotakin Unkaria, joka on suhteellisen pieni valtio tai jotain muuta. No, tällä hetkellä sattuu olemaan yllättävänkin aktiivinen ja liittyy kaikkiin näihin asioihin, mistä tässä keskustellaan. Lähtökohtaisesti on aika pitkälti samaa mieltä Marion kanssa tuossa. Ehkä sieltä nyt pomppasi tavallaan se sana itsesensuuri, jota jäin tuossa vähän miettimään, että mikä sen rooli on. Mutta tässä voi olla myöskin niin lähtökohtaisesti myös tämmöisiä tieteenalojen oppiaineeroja, että mun on varmaan hyvä jo tässä vaiheessa tuoda esiin, että mä olen paitsi Heino Nyysosena tässä, niin mä olen myöskin politiikan tutkijana mukana, eli erityisesti meidän politiikan tutkijoilla tämä julkisuus ja se kritiikin sietokyky kai tässä oli jo vähän niin kuin vielä niin kuin, miten mä sanoisin, että paksunahkaisempaa pitäisi olla, koska meitä käyttää myös aika paljon kommentaattoreina ja nimenomaan siis kiistanalaisten asioiden kommentaattoreina, että tämä on yksi asia. Ihan jos ei muuta, niin tällä hetkellä meneillään alkamassa oleva EU-huippukokous ja Puolan ja Unkarin ratkaisut, siihen on ollut paljonkin tapetilla, joita nyt juuri tässä tänään ja huomenna on kommentoimassa myöskin.
mutta hyvä on. Eli mikä mun taustani tässä oikeastaan on, niin ehkä sattumaltakin nuorena ylioppilaana olen menossa junalla Euroopassa ja päädyn Unkariin, kun olen matkalla Kreikkaan. Ja vähitellen tajuan siellä, että maa, josta en tiedä yhtään mitään. Eli pikemminkin, että mitä kannattaako tutkia tai muuta, niin mulla on tullut semmoinen vakaumus oikeastaan, että sitä on ehkä vaikea lähteä ennakoimaan, mutta kyllä oma motivaatio on erittäin tärkeä. Minulla on motivaatio, halu tietää jotakin uutta. Ja sitten tietysti voi ajatella ihan näkökulmasta riippuen, että onko se palkinnut vai eikö sitten sen jälkeen, mutta ehkä kaatunutta vettä on turha enää haikailla. Eli toisena se oma motivaatio, mistä on kiinnostunut. No, vuosikymmenten saatossa niin mä asunut myös Unkarissa pitkiä aikoja ja toki kyllä mä katson olevani tämmöinen, voisiko sanoa itäisen Euroopan tai miksei nykyisin jo Euroasiankin tutkija, mutta Unkarista mä oon kuitenkin julkaissut eniten ja sanotaanko näin, että ei ole muista valtioista, ei toistaiseksi ole tullut siinä määrin pyyhkeitä kuin Unkarista, eli puhutaan siitä nyt pikkusen tarkemmin. Eli korona-aika on oikeastaan muuttanut tämänkin asian, eli tavallaan on mairittelevaa, että kun suomalainen tutkijakin noteerataan ulkomailla tämän verran, että ilmeisesti tässä myös paitsi minulla, niin sitä kautta myöskin edustamani maalla on ehkä tähän eurooppalaiseen keskusteluun jotain sanottavaa, koska minunkin niin kuin sanomisia niin on ruvettu sillä tavalla huomioimaan. Eli tausta tässä on lyhykäisesti se, että on ollut hyvin erilaisia tapoja reagoida tähän koronakriisiin ja itse asiassa me kirjoitimme sitten ihan kokonaisen kosmopoliksen erikoisnumeroa, että kuinka esimerkiksi Suomen ja Unkarin tai miksei Yhdysvaltain tai sanotaanko vaikka Venezuelan tai Brasilian, niin tavat reagoida tähän. Ongelma on sama, mutta reagointitapa on erilainen. Unkarissa päädyttiin siihen, että koska siellä hallitsella Fidesz-puolella on 2/3 enemmistö parlamentissa, että oppositio vaati määräaikaisuutta poikkeusvaltuuksille, johon pääministeri Orbán ei suostunut, vaan hän ajoi semmoisen lain maaliskuun lopussa läpi, että hänellä on poikkeusvaltuudet koronakriisin hoitamiseen niin kauan kuin hän haluaa käytännössä ne. No itse asiassa, kun vähänkään tuntee historiaa, niin tämä on tietysti vähän ikävä esimerkki, mutta Hitlerillekin annettiin valtuudet vain 4 vuodeksi, tai Roomassa on 1,5 vuotta. Eli toisena, että näitä vertailuja alkoi tulla, en ollut pelkästään minä, vaan muuta. Ja minä sitten kerron julkisuudesta, että tämä on se kriteeri, millä jokin maa alkaa näyttää diktatuurilta. Tietäen sen historiaa, tietäen kuinka tavallaan itsevaltaisia otteita Unkarin pääministeri on käyttänyt vuosia. No, tämä johti sitten siihen, että me jollakin tapaa ehkä osasin odottaakin, mutta suurlähetystä napsahti viesti toukokuun lopussa, jossa me vaadittiin pyytämään anteeksi, että mä välitän perättömiä tietoja. Ja no minun sen verran olen toiminut myös toimittajana, mä arvasin, että tämä saattaa ehkä kiinnostaa myös suomalaista julkisuutta tämä kysymys. Tämä on tavallaan niin klassinen keissi, voisiko sanoa painostamista ja muuta. Ja niinpä siinä kävi siinä viikonloppuna, että se sitten kyllä yritti aika pitkälti Suomessa mediakynnyksen, mutta mä enemmän hämmästyin sitä, että yhden viimeisen kriittisen uutisportaalin, se oli aika iso juttu Suomessa kesällä Hesarissa muun muassa, tämän indeksi, niin toimittaja soittaa minulle. Ja mä saan sen keskustelun aikana selville, että hän ei tiennyt sitäkään vähää kuin minä, että ketkä kaikki näitä olivat saaneet näitä kirjeitä. Siinä viikonlopun aikana kuitenkin paljastui, että niitä kirjeitä oli lähetty satoja, siis Yhdysvaltoja, Itävaltaa, Suomea myöten. Eli toisena joutui kysymään, että miksi joku valtio reagoi näin, että haluaako se vaan antaa niin uhriuttua ja pikemminkin palvella omia kansalaisia vai mikä. Ja se vielä yllätti sitten, että seuraavana keskiviikkona mä sain kuulla päätyneeni Frankfurter Allgemeine Zeitungin sivuille. Eli tästä tavallaan tuli ihan tämmöinen laajempi skandaali. En edelleenkään niin sanotusti ymmärrä, miksi valtio toimi näin, mutta minä en tietenkään suostunut tähän, koska mä katsoin, että tämä oli tämmöistä painostusta ja olen julkaissut paljon kriittisiä kommentaareja ja huomannut, että en ole ollut tässä Unkarin asiassa suinkaan yksin. Kiitos Heino. Siinä myös hyviä ituja tuohon jatkokeskusteluun, mutta ennen sitä Elisa Aaltola, miten sinä olet törmännyt tähän aihepiiriin? Mitä saa ja mitä voi tutkia?
No ensinnäkin mä toivon, että te kuulette mut Kyllä ilmeisesti. kuullaan. Juu, Eli oli kiitos. hiukan ongelmia, joudun puhumaan puhelimen kautta, mutta joo, mä oon törmännyt tähän aiheeseen oikeastaan ihan mun uran alusta saakka. Ja mä siis olen moraalifilosofi tai filosofi, joka on erikoistunut moraalikysymyksiin, erityisesti ympäristö- ja eläinfilosofiaan. Ja se on ollut semmoinen aihepiiri, joka sitten on ollut omiaan myös luomaan ehkä semmoisia asetelmia, missä mä sanon välillä hiukan kriittisesti siitä, että miten me muuta luontoa ja eläimiä kohdellaan. Ja se on sitten osaltaan johtanut siihen, tai hyvin suoraankin johtanut siihen, että välillä tulee melkoista vihapostin määrää, mutta myös tosi myönteistä palautetta. Mutta selkeästi tällaiset moraalikysymykset, joissa puhutaan oikeasta ja väärästä, joihin saattaa sisältyä kritiikkiä, joka kohdistuu ihmisten yleisiin elämäntapoihin tai maailmankuvaan, ja jotka siis luonteeltaan on moraalisia, niin ne aika helposti sitten avaa myös semmoista jännitteistä kenttää, missä ihmiset saattaa reagoida siihen sanottuun tavalla, mikä ei aina ole kauhean rationaalista, ja mikä myös tosiaan saattaa sitten johtaa kaikenlaisiin hetkellisiin vavistuksiin, eli siihen, että vaikkapa tulee sitä vihaista palautetta. Mutta todella, niin kuin mä sanoin, niin myös myönteistä palautetta tulee paljon, eli selkeästi tämä osuu johonkin, tämä herättää reaktioita. Mutta mä katson, että filosofina mulla on oikeastaan aika sellainen erityinen rooli, koska mulla on vapaus tehdä näin, ja mä olisin aika huono moraalifilosofi, jos mulla ei olisi mitään näkökantaa siihen, että mikä on oikein ja väärin. Eli jos mä vaan pyörittelisin moraalisia kysymyksiä, sanon, että yhtäältä ja toisaalta, ja jos mä jäisin ikään kuin veden lämpöiseksi ja mulla ei olisi mitään omaa näkemystä siitä, että mikä on kestävin ratkaisu, mikä on se paras ratkaisu, niin mä olisin todella huono mun ammatissa. Ja mä ajattelenkin, että tämä antaa mulle semmoisen mahdollisuuden puhua aiheista, mitkä saattaa olla ristiriitoja herättäviä, usein vaikeita, ympäristö- ja eläinteemat erityisesti on sitä. Ja semmoisista aiheista, jotka on luonteeltaan myös poliittisia, yhteiskunnallisia, ihmisten identiteettiin liittyviä ja todellakin voimakkaan normatiivisia ja sellaisia, missä se hyvä ja huono nousee esille, erilaiset periaatteet, arvot. Mutta mun mielestä on hauskaa, että mulla on tällainen positio, mistä mä voin esittää moraalinäkemyksiä, ja mun mielestä sitä tarvitaan myös tieteessä. Eli filosofiallahan on toki valtavan pitkä perinne länsimaisen tieteen taustalla, ja jo silloin antiikin ajalla korostettiin sitä, että filosofian roolina olisi olla ikään kuin yhteiskunnan terapeutti, semmoinen, joka palauttaa ihmisiä hyveellisyyden tielle, tai ainakin kyseenalaistaa. Ja tätä kautta tuo esille jotain kehitystä, eli esittämällä kritiikkiä, kyseenalaistamalla päästään ehkä semmoiseen tilaan, missä ihmiset alkaa miettiä niitä omia arvojaan ja tapaansa elää tässä maailmassa. Ja mä oon halunnut ylläpitää tätä traditiota, eli puhua rohkeasti asioista ja kyseenalaistaa. Ja se ei tarkoita sitä, että mä olisin täysin vakuuttunut siitä, että mä olen aina oikeassa, mutta mä olen vakuuttunut siitä, että kyseenalaistamista tarvitaan ja että filosofia on semmoinen ala, mistä käsin sitä on aika luontevaa tuoda esille. Kiitos, Elisa. Tässä tavallaan näissä teidän alustuksissa ehkä se tulikin jo jollain tavalla, mutta kun olin aloituskysymykseksi meinannut teille semmoisen kierroksen tehdä, niin teen sen nyt kuitenkin. Aloitetaan vaikka vähän käänteisessä järjestyksessä, eli ensin Elisalta ja muilta kysyn saman. Eli onko asioita, tai mitä asioita saa tutkia, tai onko olemassa selkeästi semmoisia asioita, mitä ei saa, mihin ei saa puuttua? Mä oon huomannut mun omassa tämmöisessä yhteiskunnallisessa keskustelupositiossa, siis siinä, että milloin mä tuon esille laajempaan keskusteluun mun tutkimusta, niin mä oon huomannut siinä eroja, ja selkeästi ne liittyy siihen aiheeseen. Eli omassa tutkimustyössä mä voin toki käsitellä aihetta kuin aihetta, ja se on osa moraalifilosofista tutkimusta ja ympäristö- ja eläfilosofista tutkimusta.
Ja siellä sitten käydään sitä tieteen sisäistä debattia, että mikä on hyvä argumentti, mikä on kestävä, mille on empiiristä näyttöä ja niin edespäin. Mutta sitten kun mä otan osaa tähän kolmanteen sektoriin ja yhteiskunnalliseen keskusteluun, niin on nähtävissä aivan todella selkeitä erontekoja siinä, että minkälaiset aihepiirit nostaa voimakkaampia reaktioita ja minkälaiset aihepiirit on semmoisia, että ihmiset kenties jopa kokee, että niistä ei saisi puhua. Ja silloin semmoinen kuriositeetti ja tieteellinen kiinnostus, tutkimuksellinen kiinnostus maailmaan saa rajoja. Ja mä en halua niitä rajoja vastaanottaa, eli mä haluan voida puhua aiheesta kuin aiheesta, jos mä teen sen perustellusti ja kohteliaasti ja nojaten siihen mun omaan ajatteluun ja hyödyntäen empiriaa ja hyödyntäen muuta tiedettä. Mutta tämmöisiä aihepiirejä, jotka selkeästi nostaa eniten reaktioita liittyy vaikkapa ruokavalioon, mutta erityisen paljon susiin. Ja sudet tuossa äsken mainittiinkin, mutta se on semmoinen ehkä yllättäväkin aihepiiri sikäli, että siihen liittyy valtavasti sitä jännitteisyyttä, mistä mä tuossa mainitsin. Eli vaikka kyseessä on hyvin pieni olentojoukko, hyvin pieni populaatio, niin sen ympärillä on hyvin voimakasta debatointia ja myös konfliktinomaista keskustelua. Ja siihen kun ottaa osaa, niin silloin saattaa asiat hiukan leimahtaa. Mutta tämä on tämmöinen ehkä se, mä pitäisin selkeimpänä esimerkkinä semmoisesta aihepiiristä, jonka äärelle kuljettaessa kyllä sitten alkaa myös tapahtua. Eli siitä ei enää voi puhua siten, etteikö saisi jotain voimakkaita reaktioita osaksensa. Entä Heino, miten sinä näet, onko asioita, mihin tieteentekijä ei saisi kajota? Se on heti tietenkin politiikan vastaus, kenen mukaan. Mutta mä ehkä nostin tähän nyt semmoisen käsitteen, mitä mä oon viime aikoina ruvennut viljelemään luennoilla, nimittäin sitä kaksoisidentiteetiksi tai identiteetin kaksinaisuudeksi. Voithan sinä itse määritellä jotakin, ja vaikka mitä, kuinka idealisti olet itse tai jotain muuta, mutta jos toista, jota saa vakavasta ja leimaa sinut jollakin muulla, niin kiinnostavaa, että nämä molemmat puolet niin kun näkyy. Että monta kertaa esimerkiksi kiinnostaa se, että minkälaisia, mitä ne ajattelevat minusta, eli toisin sanoen, minkälaisia arvioita minusta itsestäni mahdetaan tehdä, joista minulla itselläni ei ole aavistustakaan. No myönnän, että jonkun verran sitten, kun kuitenkin tulee luettua jotakin palautteja tai jostakin lehtiartikkeleista tai muita, niin on ne ihan yllättävän kamalia, että sitä voi vain kuvitella, että mitä sieltä löytyy. Eli kysymys siitä, että onko jotakin, mitä ei saa tutkia, niin tietysti politologian pitää jotakin vastata niin, että politologian tehtäväkin on kokeilla näitä rajoja ja hakea juuri, että onko olemassa tabuja. Mä tietysti katsoisin näin, että sellaisia asioita, joita ei saa, niin ei ole olemassa, mutta sitten kun mennään tavallaan siihen kysymykseen, mutta kannattaako tutkia, mieti omaa urakehitystäsi, mieti mahdollista rahoitustasi, eli tavallaan tulee tämmöiset realiteetit, mutta edelleen mä kuitenkin korostaisin sitä, että pitää tutkia niitä asioita, joissa sattuu olemaan. Se tutkijavapaus tarkoittaa myös sitä, että silloin kun on motivoitunut, niin silloin sitä tulosta myös tulee, ja välttämättä etukäteen ei oikein tiedä, minkälaisia asioita päätyy tutkimaan. Mutta kun mä viittasin tuohon kaksoisidentiteettiin, niin mä ehkä halusin nostaa tavallaan sitten vastaanoton. Ja kerran mä sain semmoisen palautteen, että mä pitäisin sitä niin uskomatta, että mä oon käyttänyt sitä opiskelijoesimerkkiä. Mä puhun oikeusvaltiokäsityksestä, ja siellä jossakin lehdessä oli ensimmäinen kommentti, oli semmoinen, että yliopisto on niin punavihreä, ettei siellä ole tosiasioilla väliä. No minusta siinä oli ensinnäkin jo niin monta virhettä siinä arviossa, että minä jäin niin oikeastaan miellyttämään se, että kuka määrittelee yliopiston uudessa Reijomäen Vareksessakin, niin keskitytään siihen, muun muassa viitataan, että kun yliopisto on semmoinen ja semmoinen, eli kuka tämmöisen asian pääsee määrittelemään, ja määritteleekö itse yliopisto, kuka meistä on aktivisti, kuka ei, pitääkö olla. Itse en ole koskaan ainakaan erityisen aktivistin roolia ymmärtänyt ottavan itse, että mä jäin miettimään Elisan, että musta Elisan rooli on ehkä enemmän aktivisti kuin minun tämän puheen perusteella.
perusteella. Ja taas politologina aika useasti sitten sanon opiskelijoille, että en minä esimerkiksi tiedä opiskelijoiden poliittisia kantoja tai ketä he äänestää, vaan eikä se minua oikeastaan edes kiinnostakaan, vaan eniten olen huolestunut poliittisen argumentaation tasosta kuin Suomessa näinä some- ja vaihtoehtoisten faktojen aikana. Ja pikemminkin, jos puhutaan puoluepolitiikan tasolla, niin meidän politologien tavoitteena omasta puolestani voin ainakin puhua, niin on pikemminkin kouluttaa parempia kokkareita, vasemmistoliittolaisia, persuja ja kaikkia muiden puolueen edustajia. Pikemminkin tämä lähtökohta menee näin päin. Ja Marjo, sinulla tuossa aloituspuheenvuorossa vähän siihen olikin, mutta kysyn silti. Joo, nämä on kyllä hyviä näkökulmia. Kyllähän se niin on tieteen näkökulmasta, että tietenkään ei ole sellaisia asioita, joita ei saisi tutkia. Mutta sitten on tiettyjä yleisösektoreita, jotka on sitä mieltä, että on tiettyjä asioita, joita ei ehdottomasti missään nimessä pitäisi tutkia. Ja niin kuin humanistin näkökulmasta, jos sitä katsoo, niin kuin mainitsinkin, niin se rasismi on sellainen asia, jota ei monenkaan mielestä pitäisi tutkia, tai ei ainakaan pitäisi mennä sanomaan, että suomalaiset ovat rasisteja tai jotain muuta tällaista, tai että me kuulumme tämmöiseen niin kuin kansainväliseen kolonialistiseen diskurssiin mukaan. Tämä on sellainen asia, joka ei olisi monenkaan mielestä tutkimisen arvoinen asia. Mutta niin kuin tieteen näkökulmasta tietenkin on, niin kyllä meidän täytyy avata näitä meidän kulttuurin moninaisuuksia ja kietoutumisia ja niin edespäin. Toinen asia, mikä ehkä sellainen, tässä ei ole vielä mainittu, mutta on asia, joka on tapetilla ja liittyy ehkä tähän tällaiseen tämän hetken kovin antifeministiseen puheeseen ja naisvastaisuuteen meidän kulttuurissamme, on nimenomaan sitten sukupuolen tutkimus. Ja tuntuu, että se on aika vahva, se liittyy tähän samaan tämmöiseen kenttään, ja siellä hyvin vahvasti tulee puheenvuoro, jossa nähdään sukupuolen tutkimus pelkkänä propagandana tai aktivismina, ehkä näin niin kuin kauniisti sanottuna, eikä nähdä sitä lainkaan niin kuin tällaista tämä valtavaa tutkimusapparaattia, joka siellä taustalla on, ja niitä tieteellisiä menetelmiä, joilla sitä analyysi tehdään, että kun tarkoituksena on nimenomaan tarkastella yhteiskunnan rakenteita, ja se jäädään näkemättä silloin, kun sitä pistetään vaan ne aggressioverot silmille ja katsotaan, että tässä on nyt tätä F-puhetta sitten taas. Et se on semmoinen yksi iso kenttä, mikä aiheuttaa tutkijoille myöskin päänsärkyä. Ja myöskin opetuksen näkökulmasta, että jos ajattelee niin kuin meidänkin Turun yliopiston humanistista tiedekuntaa, niin sanoisin, että juuri sukupuolen tutkimus on se, johon kohdistuu enemmän niin myöskin sisältäpäin tällaista haastetta, että niin kyseenalaistetaan sitä sen olemassaolon oikeutta. Saan kommentoida lyhyesti. Niin, joo, mielellään. Niin tuohon, kun mainitsit Marjo, tuon sanan sukupuolen tutkimus, niin tämä on myös kiinnostavaa tätä kautta, että kuinka nämä on myöskin tämmöisiä kansainvälisiä virtauksia. Tässä ei oikeastaan mitään suomalaista, vaan sanotaanko tämä oli esimerkiksi Unkarin Fideszin hampaissa jo yli 10 vuotta sitten tämä kuvio. Että tämä on myös aika mielenkiintoista se, että miten paitsi tiedemaailma, niin myös tieteen vastaanotto on yllättävän kansainvälistä nykyään. Joo, ja mäkin voisin vielä sen verran tähän lisätä, että ilmastonmuutos on toki myös semmoinen teema, mikä nostattaa valtavasti reaktioita, jos siitä puhuu, ja siihen liittyvään tutkimukseen kohdistuu. Oli se sitten tämmöistä empiiristä tai filosofista tutkimusta tai jotain yhteiskuntatieteellistä perspektiiviä aihepiiriin, niin siihen liittyy kyllä todella rajuja leimahduksia, sit myös sellaisia stereotypioita ja salaliittoteorioita ja selkeästi poliittiseen identiteettiin leimautuvia tämmöisiä ennakkoasetelmia. Ja pisimmälläänhän tämä menee siihen, että kiistetään täysin kaikki ilmastotutkimus ja luontoon liittyvä tutkimus. Ja valitettavasti Suomessakin tällä hetkellä on paljon sellaista skeptistä asennetta, mikä kohdistuu vaikkapa luonnonvarakeskuksen tutkijoihin tai suomalaiseen ympäristötutkimukseen. Ja tämä kiinnostavalla tavalla limittyy sitten näihin muihin aihepiiriin, kuten rasismiin tai sukupuolen tutkimukseen, rasismitutkimukseen, ylipäätänsä poliittiseen tutkimukseen, koska helposti näitä kaikkia niputetaan samaan kategoriaan, eli oletetaan, että on olemassa todella niitä
vihervasemmistolaisia tutkijoita, jotka kannattaa ympäristöarvoja, on feministisiä ja vastustaa rasismia. Ja sit tästä syystä ikään kuin kiistetään se validiteetti heidän sanomaltaan ja väitetään, että heitä ei tarvitse kuunnella, koska heillä on poliittisia arvoja. Ja tämähän on mahdoton yhtälö, koska meillä kaikilla on poliittisia arvoja. Ja kyse ei ole siitä, että mitä arvomaailmaa me kannatetaan, vaan että miten me tuodaan meidän näkemyksiä esille, miten me perustellaan niitä, minkälaista evidenssiä meillä on. Ja sen takia mun mielestä tämä kysymyksen teemaa siitä, että mitä me voidaan tutkia, mitä ei tule tutkia, tulee aina lähestyä myös pohtien sitä, että miten sitä tutkimusta tehdään, ei ainoastaan, että mitä aihepiiriä tutkitaan, koska se, mitä aihepiiriä tutkitaan, sen pitäisi olla vapaata, mutta että miten sitä tutkimusta tehdään, se on sitten jo tärkeämpi kysymys ja aiheellisempi kysymys, ja siinä kohtaa sitten täytyy kiinnittää huomiota siihen, että se on todella tieteellisesti perusteltua tai sen oman alan metodologian mukaista ja kriteerien mukaista. Eli tämä on tärkeä eronteko. Niin, tuossa mielenkiintoinen yksityiskohta, kun puhuit näistä metodeista ja muusta, niin yksi on tunnustettava, että itselle tuli pikkasen yllätyksenä, kun yliopistoyhteisöön niin kuin enemmän perehdyin, oli se, että tutkimuksissa, esimerkiksi tietyissä tutkimuksissa, ne on käytävä tämmöisen eettisen toimikunnalta saatava lupa siihen ja muuta, että se ei ole aina kaikissa tilanteissa niin, että tutkija vaan lähtee tutkimaan sitä ja millä tavalla itse haluaa. Tämä on ilmeisesti, Elisa, sinulle tuttu tämä eettisen harkinnan, eettisen neuvoston toiminta. Joo, kyllä sikäli, että mä olen itse ollut aikoinaan eläinkoetoimikunnassa, yliopiston eläinkoelupatoimikunnassa, mitä ei enää ole olemassa, koska nykyään on valtakunnallinen järjestelmä sille, mutta niissä tapauksissa, missä saatetaan aiheuttaa selkeää haittaa joko ihmisille, muille eläimille tai ympäristölle, täytyy hakea eettinen lupa. Ja ihmisten kohdalla tämä on erityisen tarkka, tämä lupajärjestely. Ja siinä kohtaa sitten, kuten varmasti monet yhteiskuntatieteilijät ja lääketieteilijät ja muutkin alat tai heille on tämä tuttu. Eli siinä kohtaa sitten täytyy miettiä, että aiheutetaanko jollain kysymyksillä kenties henkistä kärsimystä tai jollain tutkimuksella jonkinlaista psykologista taakkaa niille tutkittaville. Ja tämä on tärkeää, että on tämmöistä lupamenettelyä. Se voi olla hyvinkin tarkkaa. Ja eläinten kohdalla se on sitten vähemmän tarkkaa. Ja ympäristön kohdalla onneksi sitten on kiristetty hiukan sitä, että miten muuta luontoa voidaan tutkia, mitä seurauksia sillä tutkimuksella on sen muun luonnon kannalta, niin näitä pohditaan enemmän. Mutta tämmöinen ihan siis vahingon aiheuttaminen on sen lupamenettelyn taustalla. Pyritään välttämään vahingon aiheuttamista, suoran vahingon aiheuttamista. Ja tämän pitäisi olla peruslähtökohta mille tahansa tutkimukselle, eli sen ei tule aiheuttaa suoraa vahinkoa. Marjolla oli siellä. Joo, tämän kommentoisin. Meillä esimerkiksi niin kuin humanisteille, mä olin aika monta vuotta Turun yliopiston eettisen toimikunnan jäsenenä ja juuri niinä vuosina, jolloin tämä tiukentui selvästi ja tämä tietosuojalaki myöskin sitten vaikuttanut asioihin myöskin meidän niin kuin esimerkiksi historioitsijoiden näkökulmasta tai muuten kulttuurin tutkimuksen näkökulmasta ja sitä kautta tulee yhä enemmän haasteita nimenomaan se tutkimusasetelman rakentamiseen myöskin meille ihmistieteilijöille tietosuojan henkilösuojan asiat on hirveän tärkeitä ja myöskin yhä enemmän hahmotamme myöskin sen, että millä tavalla esimerkiksi vaikkapa ihan historioitsijan täytyy suhtautua 50 vuotta sitten kuolleisiin ihmisiin minkälainen suoja heillä on niin kysymykset esimerkiksi henkilöiden anonymisoinnista on olleet niin kuin historian tutkimuksessa kohtalaisen uusia itse asiassa. Mutta nämä tulee ja on tärkeää miettiä näitä jatkuvasti, kyllä. Tuolla on vilahtanutkin, että mitkä asiat on sellaisia, että tavallaan voi jo ennakoida, että nämä herättävät keskustelua. Eläinten oikeudet varmaan on yksi, siellä tuli sukupuoli, rasismi, uskonnollisuus, jotkut
puolue, johonkin puolueiden toimintaan liittyvät EU, niin mikä, tai sitten niin kuin esimerkiksi spiritismi, joka saattaa, niin kuin, siellä tulee sitten tämä puoli, huuhaalla lyödään leimaa, niin mikä teidät saa kuitenkin lähtemään tutkimaan semmoista asiaa, mistä tavallaan tiedätte, että saattaa olla, että tämmöistä perusteetonta kuraa niskaan tulee. Miten Marjo esimerkiksi? Hulluus varmaan. Eikä sinä muu auta. No ehkä se on semmoinen sisäänrakennettu tutkijaominaisuus, kuuteliaisuus, että se vaan on, kun johonkin asiaan törmää, niin sitä sitten haluaa mennä läpi harmaan kiven, vaikka jossain vaiheessa järki sanoisikin, että nyt voisi olla itse sensuurin paikka ja lopettaa tämmöiset huuhailut, mutta niin kyllä tuossa oikeastaan niin kuin Heinohan sanoi siitä juuri, että semmoinen niin kuin oma kiinnostus on hirveän tärkeää, oma intressi siihen tutkimusaiheeseen, ja kyllä se sitten ehkä laittaa myöskin unohtamaan sitten sen mahdollisen palautteen, ja usein sitä vasta tajuaakin jälkikäteen, että ai niin, että oho, mitähän sitä tullut tehtyäkään, että sitä voi olla jonkun verran semmoisessa tutkimuskuplassa, ja se tutkimusprosessihan on aina hirveän pitkä, sehän niin kuin tyypillisesti kestää vuosia ja vuosia, ja siksi me tutkijat ollaankin välillä aika hankalia mediassa, koska me aina halutaan verota laajoihin aineistoihin ja olemme epävarmoja silloin, kun meidän mielestä on epävarmuuteen syytä ja niin edespäin. Mutta sanoisin, että semmoinen luova hulluus ja uteliaisuus on niin kuin itsellä ehkä semmoinen keskeisin motivaattori. Entä Heino? Ehkä helppo jatkaa, että niin sitä jotenkin tuntuu, että sitä menee monta kertaa selkäytimellä, että oikeastaan kun se tutkimus on valmis, niin vasta niin kuin todellakin sitten tiedä, että mitä tuli tehtyä, mutta voi se olla myöskin niin hulluutta, tai pitäisikö kuitenkin vielä käyttää sanaa totuus, eli jostakin asiasta, varmasti miettii politiikan tutkimusta, niin on monenlaisia hämmentäjiä, niin ihan kysyä monta asiaa, että miten tämä asia nyt oikeasti menikään, ja minun on aikanaan tehnyt tämmöinen Juise Leskisen aforismi tiedemies tietää luulevansa, mutta poliitikko luulee tietävänsä. Ja kun sitä asiaa pohtii, niin on kai on erilaisia ihmisiä tosiaan, niitä, jotka ovat niin kuin lähtökohtaisesti epäilevämpiä ja epävarmempia, ja niitä, jotka tietää heti vastaukset, kun kysyy. Niin, että tässä on varmaan tämän tyyppisiä asioita. Mutta kommentoisin vielä tuohon tavallaan, että sen verran, että olisiko eettistä puolta, niin mä oon itse kokenut sillä tavalla, että ongelmaa, että pitää johonkin hakemuksiin laittaa, että kun mä en oikein keksi, että mitähän siihen pitää niin sanotusti säveltää jotakin, mutta että epäilemättä politiikan tutkimuksesta tietysti liikutaan vallan ja sen vallan analyysin, joka voi tarkoittaa sitä, että ne tulokset yksinkertaisesti eivät miellytä jotakin, sanotaanko vaikka intressiryhmää tai puoluetta, että siinä tulee tämän tyyppisiä asioita. Ja taas politiikan tutkijana tulee niin tämmöinen tämmöinen tulee, miten sanoin, käytän esimerkiltä Unkarin suunnalta, että se liittyy tähän koronakevääseen myöskin, että mä en saanut pitää Unkarin kulttuurikeskuksessa luentoa politiikasta, ja tämähän tietysti politiikan tutkija loukkaa hirveän paljon, että se on ihan sama asia kuin, että historian tutkija ei saisi mennä puhumaan historiasta, tai filosofi ei saisi puhua filosofiasta, niin, eli tässä tuli tämmöinen, sanoisinko, järjestäjien herkkä hipiäisyys vastaan, ja sitä kautta niin tulee ehkä semmoinenkin myös mieleen, että kyllä kuka tahansa osaa puhua politiikasta, mutta kuka tahansa ei osaa analysoida sitä. Nämä on tämmöisiä perusasioita, jotka erottaa, sanotaanko, tämmöisen tutkijan lähestymistavan esimerkiksi tämmöisestä arkipäivän poliitikosta tai kadun miehestä tai naisesta. Oliko Elisalla tähän? Joo, mä hiukan myötäilen näitä edellisiä kommentteja ja mä ajattelen, että siinä varsinaisessa tutkimustyössä kiinnostavuus ja se, että on uteliaisuutta, niin on varmasti se ajava voima. Ja mä tällä hetkellä tutkin esimerkiksi paljon moraalipsykologisia teemoja, ja mua kiinnostaa se hirvittävästi, että minkälaiset moraalipsykologiset seikat vaikuttaa ihmisten moraalisen päätöksentekoon ja myös meidän luonto- ja eläinsuhteeseen. Ja tämä on semmoinen juttu, mikä, et mä koen tätä jonkinlaisena elämäntapana. Mä en osaa kuvitella, ettenkö mä haluaisi lukea näistä asioista tutkimusta ja ottaa siihen tutkimukseen osaa. Eli tämä ei tunnu työltä, vaan tämä tuntuu enemmänkin semmoiselta tavalta toteuttaa mun omaa luontoa, mikä
mitä ilman olisi vaikea olla. Ja sen takia minun on vaan pakko tehdä näitä tai siis valita juuri tämmöisiä tutkimuslinjoja. Mutta sitten se, että mistä aiheesta mä puhun yhteiskunnallisessa keskustelussa, niin se on oma kysymyksensä, se liittyy merkityksellisyyteen. Ja mä erotankin yhtäältä sen mun tämänhetkisen tutkimustyön ja sitten taas sen kolmannen sektorin yhteiskunnallisen keskustelun. Siinä mielessä, että aina se jälkimmäinen ei liity suoraan siihen, että mitä mä juuri tällä hetkellä tutkin. Välillä se liittyy, mutta ei aina. Ja sen takia mä puhun edelleen eläinten moraalisesta arvosta, vaikka se on asia, mikä oli mun väitöskirjan vaiheessa oleellinen tutkimuskohde, mutta ei ole enää. Ja siinä tosiaan siis merkityksellisyys, se, että minkälaisia aiheita mä pidän tärkeinä, minkälaiset aiheet on semmoisia, että niiden kohdalla täytyy esittää sitä kritiikkiä ja tuoda esille ristiriitoja, hiukan niin kuin pöyhiä sitä meidän kollektiivista mielenmaisemaa ja maailmankatsomusta, niin se on oleellista. Eli tutkimuksessa kiinnostavuus, mutta sitten yhteiskunnallisessa keskustelussa se merkittävyys. Nämä on niitä asioita, jotka mua motivoi todella paljon. Ja silloin se potentiaalisesti negatiivinen palaute ei oikeastaan ole kauhean relevanttia. Tai se ei vaikeuta mun tutkimustyötä mitenkään. Onko sillä merkitystä, keneltä se kritiikki tulee, että tuleeko se siellä somemaailmassa vai tuleeko se vieraalta valtiolta vai tuleeko se rahoittajilta vai tuleeko se kollegalta? Heino, mitä sanot? En mä osaa ainakaan tuon sanoa, että tietysti riippuen, lähdetään kritiikki, onko se kritiikki positiivista vai onko lähtökohtainen kritiikki negatiivista. Eli sanotaanko näin, että tietysti asiallinen kritiikki tai kriittinenkin voi olla paikallaan, mutta ehkä se, mikä nyt tietysti ei kiinnosta somessa, että se kritiikki on täysin ymmärtämätöntä. Kysymys sitten on vaan se, että olenko ilmaist itseni yhteiskunnassa keskustelussa huonosti, onko tämä tämmöinen viestinnällinen ongelma vai perustuuko se kerta kaikkiaan ikävä kyllä vastaanottajan ymmärtämättömyyteen, mitä sitäkin on sekä tahallista että tahatonta. Niin, mutta en osaa itse asiassa sanoa, että onko sillä tässä tapauksessa kollega, valtio tai muuta, olisiko sillä erityistä. En ole ainakaan kokenut sitä niin. Mitä Marjo? No mä tuohon on silleen helppo vastata, että se, siinä mielessä, että tuo, se kollegalta saatu kritiikki on elinehto. Sehän on tieteen peruslähtökohta. Tiede uudistuu kritiikin kautta. Ja sitä sehän on meidän, niin kuin, se on väistämätöntä ja sitä täytyy saada. Ja meidän kaikki toiminta perustuu siihen, ihan, sehän on kritiikkiä. Me keskustellaan, me julkaistaan ja meidän julkaisut käy vertaisarvioinnissa ennen kuin ne julkaistaan. Ja sen jälkeen niistä tulee arvosteluja ja me käymme konferensseissa ja siellä tulee kritiikkiä. Ja se on, niin kuin se on tieteen uudistumisen väistämätön edellytys ehdottomasti. Mutta sitten se kritiikki, mikä tulee ehkä tuolla, niin kuin sitten, tuolla juuri ehkä somessa, niin se voi olla sitten kaikkein haavoittavinta. Ja jos se pysyy kritiikkinä, niin se on ihan hyvä, siinä ei mitään, ja se on hyvä, mutta sitten kun, jos se livahtaa pahuuden teille ja aletaan maalittaa tämmöisiä ikäviä puolia, niin sitten ei ehkä enää tarvitsekaan puhua kritiikistä, mutta on siinä on monia tasoja. Saako tuon lisätä, että oikeastaan tarkentaa, että Marjon kanssa hyvin pitkään samaa mieltä, mutta paras kritiikki on ehkä juuri se, että mikä tulee tuttavalta kaverilta tai ihmiseltä, jonka tuntee ja joka on oikeasti perehtynyt siihen aiheeseen. Mutta kyllä semmoistakin tulee vastaan, että jos esimerkiksi tässä lehdestä tai muut näkee, että sitä artikkelia tai käsikirjoista ei ole ehkä edes luettu ja saattaa sitten takertua johonkin, jos siinä on vielä tullut ihan niin hölmövirhe tai joku tämmöinen. Että tavallaan, että asiaton, pitää niin kuin ehkä nimenomaan erota se asiallinen ja asiaton kritiikki tässä tapauksessa. Tekeekö Elisa? Joo, mä jälleen komppaan näitä aiempia näkemyksiä ja erityisesti sitä, että kritiikin vastaanottaminen on osa tutkijan työnkuvaa ja mä ajattelisin, että se on erityisen oleellinen osa filosofian tutkimuksen luonnetta. Filosofit varmaan alati kritisoi toisiaan ja se on oikeastaan semmoista niin kuin jatkuvaa teesi, antiteesi, tällaista
dynamiikkaa, mitä filosofit keskenään käy, mutta ja siihen ei liity mitään sellaista, sitä lähtökohtaisesti lähestyy siten, että se on osa tätä työtä ja se on antoisa ja se on hauskaa. Ja se, että päästään meheviin keskusteluihin, mihin sisältyy kritiikkiä, on yleensä todella piristävää ja laajentavaa ja omalle työlle paljon lisäarvoa antavaa. Eli mä en kollegoiden kritiikkiin suhtaudu lainkaan negatiivisesti. Pikemminkin mä odotan sitä ja toivon sitä ja se myös voimistaa semmoisia kollegiaalisia suhteita ja tuo tietynlaista yhteenkuuluvuutta ehkä paradoksaalisesti. Mutta toki sitten sellainen somekritiikki voi toisinaan olla hiukan vaikeaa, jos siihen tosiaan liittyy niitä ikäviä lieveilmiöitä, kuten uhkauksia tai maalittamista tai jotain sellaista, mikä kohdistuu henkilöön ja henkeen. Et siinä ei enää puhuta siitä, mitä sanoo, vaan kuka sanoo. Ja siellä kohtaa sitten se, mikä mua ehkä välillä edelleen vaivaa, on tietynlainen tytöttely, mitä mä saan vahvasti keski-ikäisenä naisena. Mä oon 44-vuotias nainen ja usein jopa mua nuoremmat miehet tytöttelee mua somekeskusteluissa. Ja sellainen niin kuin tosi asiaton tapa puhua saattaa oikeastaan olla se niin kuin, niin ehkä ikävin lieveilmiö siinä palautteessa. Ja se on aika jännäkin, että se toisinaan on häiritsevämpää kuin semmoinen todella vihainen palaute ja jopa tappouhkaukset, mitä mä silloin tällöin aina saan. Niin sellainen tapa puhua, missä kiistetään tieteen validiteetti kokonaan, kiistetään kokonaan filosofian relevanssi ja sitten sukupuolen perusteella arvioidaan sitä, mitä mä sanon, niin nämä asiat on kyllä tosi häiritseviä. Ja ilmeisesti siinä on myös vähän tieteenalakohtaisia eroja, että Marion kanssa puhuttiin etukäteen tuossa, että humanistit varsinkin joutuvat vähän niin kuin perustelemaan oikeuttaan tutkia. Eikö näin? Joo, kyllä sitä on havaittavissa, että tietysti että meidän tiedon tuotantomme ei ole sellaista, että se tuottaisi absoluuttista faktaa tai että me pelastaisimme suoranaisesti henkiä kehittämällä rokotteita tai muuta tällaista, että se kun se meidän tutkimuksemme on niin pitkälti sitä meidän yhteiskunnan ja kulttuurin kritiikkiä, näin voisi sanoa itse asiassa, kun me paneudumme siihen ytimeen, niin siitä seuraa se, että sitten sitä ollaan ikään kuin suoraan siinä tulilinjalla silloin, jos joku ei pidä siitä, että lähdetään analysoimaan sitä, mitä me oikeastaan olemme ja mitä me täällä teemme. Ja sitä kautta se varmastikin syntyy. Itse mä antan niin koen olevani aika paljon historiaorientoitunut politiikan tutkija, joka on sitten kai se on tämmöistä niin kuin poliittisen kulttuurinkin tutkimusta, ja se, joka oikeastaan mä lähten jonkin kiinnosta ohjaamaan, että miten jossakin toisessa kulttuurissa ajatellaan tai voidaan ajatella niin eri tavalla politiikasta ja tämmöistä historiasta, ja sitä kautta mä haluaisin ehkä tuoda sitä termiä, mitä me ei ole vielä käytetty tässä nationalismista, eli juuri, että mikä minä olen sorkkimaan toisen kulttuurin pyhiä arvoja, eli tämä on se asia, josta silloin tällöin niitä pyyhkeitä tulee, että toisin sanoen, mutta jos käännetään se asia toisinpäin, niin olisinko minä tai olisinko me valmiita siihen, että ulkomaalainen tutkisi Suomen talvisotia ja muita tällaisia oikein tämmöisiä kiistanlaisia aiheita. Toki tietysti tähän voidaan heti historiassa, että kyllä näpäyttää, että nimenomaan ulkomaalaiset näitä tutkivat ja toivat uudenlaisia argumentaatioita, mutta mä oon koittanut esittää tämän kysymyksen sen takia vakavasti, eli itse kyllä Unkarissakin olen niin hyvin pitkään tavalla, oli hyvin kulttuuri siinä mielessä suljettu, että ei ulkomaalainen voi ymmärtää, ja tämä argumentti on politiikassa edelleenkin, että kun sinä et ole unkarilainen, sinä et voi ymmärtää, kuinka erikoisia me olemme. Ja sitä kautta mä oon koittanut itse niin tuoda esiin, että mä toivotan kaikki ulkomaalaiset tutkimaan Suomea, mutta koitan olla siinä mielessä, miten mä sanoisin ironinen kuitenkin, että en ole kyllä varma, että hyväksyisikö minä kaikki ne tulokset sitten. Eli tässä mennään myöskin tämmöiseen, voisiko kansallistunteen, joka saattaa olla hyvin niin arka asia, niin sen hyvin keskeisiin aspekteihin.
Viime vuosina on, tai vuosikymmeninä, miten sanotaan, niin on tämmöinen, puhutaan kilpailusta rahoituksesta, eli tutkimuksessa, eli tarkoittaa sitä, että se ei tule ikään kuin yliopiston budjetista suoraan tutkijoille, että tässä sinulle rahaa voi tutkia, vaan sitä haetaan, anotaan eri rahoittajilta, ja rahoittajat sitten päättävät, mitä, minkälaisia tutkimushankkeita rahoitetaan. Ja tämän merkitys on hyvinkin suuri. Marjo, sinä kerroit esimerkiksi humanistisen, vai oliko se teidän laitoksen osalta, että kuinka merkittävä potti tulee tuosta kilpailusta rahoituksesta? Joo, kyllä tulee. Sehän on, en nyt ihan tarkalleen muista, mikä se osuus, mutta mä sanoisin, että meidän henkilökunnasta 1/3 on perusrahoituksella, eli yliopistorahoitusta palkkaa nauttivaa opetushenkilökuntaa, ja 2/3 on sitten erilaisissa muissa ulkopuolisen rahoituksen hankkeissa apurahalla tai palkalla. Ja se on ihan valtava määrä ihmisiä, että kun meillä on semmoinen niin kuin reilun 200, pitkästi yli 200 hengen yhteisö, niin meillä on kuitenkin alle 70 opettajaa, ja ne kaikki muut tulee sieltä rahoituksesta. Ja sitä kautta tämä onkin iso kysymys, ja kyllähän tätä tutkimusmaailmassa paljon pohditaan tätä, nimenomaan tätä ulkopuolisen rahoituksen ja rahoittajien roolia tässä portinvartioina siinä, että mitä oikeastaan saadaan päästään tutkimaan, koska ihan kaikkea voi tutkia ilman rahoitusta. Kyllä me paljon tehdään ihan intohimosta ja omalla ajalla yöaikaa, mutta se on rajallista. Ja sitä kautta oikeasti olemme sen edessä, että rahoittaja määrittää aika pitkälti sitä. Ja paljon on keskusteltu tiedemaailmassa siitä, millä tavalla meidän suuret tiederahoittajat, miten konservatiivisia ne ovat, miten ne oikeasti eivät halua rahoittaa sitä, mikä on riskialtista ja tuoretta ja uutta, vaan oikeasti halutaan rahoittaa sitten kuitenkin sitä tuttua ja turvallista. Tämän tyyppistä keskustelua käydään hirveän paljon. Ja sitten totta kai tutkijat on myöskin sitten koko ajan hereillä ja seuraavat sitä, minkälaisia hankkeita tai minkälaisia tutkimusprojekteja tai väitöskirjaa on rahoitettu tänä vuonna sieltä ja täältä ja tuolta säätiöstä, ja sitten mennään hivenen sen mukaan, että kyllä se rahoitus aivan väistämättä ohjaa meidän valintojamme. Ja onhan se ongelma myöskin, jos jotakin jää sen takia tutkimatta, jotakin, joka olisi ollut äärettömän tärkeä meidän itseymmärrykselle tai muulla. Sitä kai käyttää ne myös tutkimuspolitiikka siihen. Se on joka tapauksessa, niin se on osa tätä työtä, ja kun miettii kuinka paljon, niin laitokset kilpailee, ja se on tavallaan aina tämmöisen dynaamisen oppiaineen tai laitoksen merkki, että saako ne rahoitusta. Se on niin, jos haluatko sanoa välttämättön paha vai välttämättön hyve, kummin vaan haluaa sanoa, mutta minulle myöskin toinen sana, jonka mä nostin tässä esiin, niin on tämä strateginen rahoitus. Tähän suuntaan tässä viime aikoina on menty, ja epäilemättä, niin tietysti voidaan kysyä, että missä määrin tämä oikeastaan on taas pois perustutkimukselta, ja miettään, että vaikka tämä korona epäilemättä, niin tässä tutkitaan koronan vaikutuksia siellä sun täällä, että tämän tyyppiset asiat tulee vastaan. Sitten olen huomannut semmoisen myöskin, että yksi tapa näköjään, en sano kuinka yleinen sen, kun en sitä osaa sanoa, mutta huomioinut kuitenkin, että jotenkin rahoituksen saamista järjestää joku julkinen kohu, eli kyllä sillä ilmeisesti on merkitystä, että miten se joku asia tai ongelma tai kysymys on läsnä julkisuudessa, ja ilmeisesti näitä myös ihan tietoisesti järjestetään, että tavallaan markkinoidaan joku tämmöinen ongelma sun muuta, ja kohtaisesti sille se huomataan, että sitten puuttuu rahoitus, ja se pystytään sitä kautta hankkimaan. Tuolla aiemmin Elisa totesi näistä, että kun niitä kommentteja tulee puolesta ja vastaan, niin että se selkeästi osuu johonkin. Niin, onko se, miten mä kysyisin sen, niin kuin, että onko se myös, tuoko se mielenkiintoa siihen omaan työhön, että tietää, että tämä on asia, joka kiinnostaa ihmisiä puoleen tai toiseen? Joo, kyllä se varmasti on näin. Mä huvitti hiukan
hiljattaisessa eräs haastattelussa, missä toimittaja sanoi, että kaikkein pahinta on se, jos ei tule lainkaan palautetta. Et parempi on, että tulee negatiivista palautetta, kuin että ei tulisi ollenkaan. Ja se juttu ei ole vielä ilmestynyt, ja et se ei liittynyt suoraan muuhun, mutta puhuttiin siis toimittajan työstä. Ja mä havaitsin siinä, että mä hiukan koen samalla tapaa mun omassa tutkijaroolissa tilanteen silloin, kun mä teen tätä yhteiskunnallista ikään kuin vaikuttamista tai osallistumista tai minkä ikinä nimekkeen sille antaa. Että jos mä en saa lainkaan palautetta, jos ihmiset ei lähde siihen keskusteluun mukaan, niin onhan se pettymys. Että kyllä mä mieluummin otan myös sitä negatiivista keskustelua, kun vastaanottaisin täydellisen hiljaisuuden. Koska jos siinä on täydellinen hiljaisuus, niin silloin tietää, että ei onnistunut siinä ikään kuin filosofisen terapeutin tehtävässä, siinä yhteiskunnallisen keskusteluttajan tehtävässä. Ja et kyllä se on hyvin tärkeää, että saa palautetta. Ja mä itse asiassa usein pidän sitä semmoisena omaa tutkimusta motivoivana seikkana. Ja tämä pätee jopa välillä siihen hyvinkin negatiiviseen palautteeseen. Eli kyllä mä ajattelen, että palautteen saaminen mulle ainakin henkilökohtaisesti on hyvin motivoivaa. Ja myös sen negatiivisen palautteen. Silloin mä yleensä koitan miettiä, mitä he sanoo, minkä takia tämä väite esitetään, mitä kaikkia ilmiöitä siihen liittyy. Mä koitan hyödyntää sitä mun tutkimuksessa. En välttämättä sitä, että mä hyväksyisin sen kaiken, vaan enemmänkin niin, että mä kiinnostun siitä ilmiönä. Mä kiinnostun siitä, että mitä tämä kertoo siitä laajemmasta tutkimuskentästä, mikä mun edessä on. Ja et kyllä se on hyvin motivoiva. Kyllä mä pidän sitä oleellisena. Joo. Nyt kokeilen pikkusen haastaa, eli voisiko ajatella näin, että on sekä positiivinen että negatiivinen asia. Mä mietin enemmän, että koska mä kirjoitan myös lehtialioita silloin tällöin aina, ja osasta niistä nousee myrsky, osasta ei, niin kuin mä ajattelin jopa niin, että vaikeneminen on myöntymisen merkki, että onko se, että olen saanut kirjoittaa niin nappiin, että tuohon ei oikeastaan enää mitään sanomista, että se on se toinen puoli, että olen nähnyt tämän oikeastaan molemmat puolet, mutta sitten tietysti, jos ruvetaan miettimään kuin laajempia tieteellisiä töitä, niin ajatellaan, että saat kirjan kirjoittaa tai jotain muuta, eikä se tule juuri minkäänlaista arviota tai jotain muuta, niin epäilemättä. Semmoinen on kyllä pettymys. Sitten joutuu miettimään, että koska kuitenkin ajattelee, että tässä on tämä julkisuusteatteri, että olisiko pitänyt laittaa sinne jotakin soundbiteja, olla paljon kriittisempi tai keksiä jotakin, jopa valheita, jos ei muuta. No ei nyt ehkä sentään, mutta eli toisin sanoen, että tässä mennään myöskin tutkimuksen markkinointiin tähän puoleen asiassa. Marjo tähän vähän tuolla alussa viittasikin, mutta kysyn silti tavallaan täällä loppupuolella, että miksi on tärkeää, että näitä asioita, jotka ovat joidenkin silmissä vähän kiistanalaisia, että saisiko tutkia vai ei, niin että niitä oikeasti tutkitaan? Jos mä sanon tuohon lyhyesti, se on usein tärkeintä nimenomaan tutkia niitä alueita, jotka on jännitteisiä, koska ne paljastaa niitä kohtia, mitä me ei olla vielä kunnolla pohdittu, ja se, että jokin aihe herättää reaktioita, on todella ikään kuin semmoinen osoitus siitä, että tähän liittyy paljon koluamatonta maastoa, jotain sellaista, mitä ei ole vielä kohdattu, eikä valaistu, eikä nostettu esille, eli mä pitäisin sitä usein semmoisena merkkinä, että juuri tätä tuleekin tutkia. Ehkä tuo on hyvä jatkaa, että kun mä aloin itse tekemään väitöskirjaa, niin mä tutkimaan Unkarin kansannousua, joka oli mahdollisimman arka aihe, eli sisäpoliittinen konflikti, jos on muuta. Että voisiko tämä asia ajatella ja muistelen myöskin silloista politiikkaa, niin pikemminkin vallanpitäjät pikkuhiljaa rupesivat suosimaan jopa, että tutkimus olisikin semmoinen jollainen varaventtiili, että oikeastaan tutkijat olisivat siinä mielessä jonkinlaisia pioneereja, että heillä kuitenkin pitäisi olla lähtökohti parempi tapa ja pitäisi pystyä argumentoimaan, näkemään asiat laajemmissa konteksteissaan. Eli mutta tätä kautta mieleen semmoinen, että siinä vaiheessa tosiaankin, kun Unkarin yksipuolen järjestelmä rupesi rapisemaan 89, niin itse asiassa oli jopa tämmöisen hallitsevan puolueen tietoinen päätös, että nyt annetaan tavallaan tutkijoiden ruveta selvittämään näitä hankalia ja tabuisia asioita. Niin voisiko ajatella nimenomaan tutkimusta jopa yhteiskunnan varaventtiilinä? Joo, samaa mieltä varmasti. Ja tuohon, mitä Elisa sanoi, niin kompaan molempia. Että, ja myöskin ehkä sit sitä kautta, kun ajattelee, että jos on joku kiistanalainen asia meidän yhteiskunnassamme ja
sitten meillä on tutkija, niin tutkija lähtee usein myöskin sitten katsomaan, että siellä julkisessa keskustelussa on niin paljon väärää tietoa, että se motivoi häntä erityisesti juuri sen tyyppisen aiheiden kannassa, näkökulmaan tarttumaan, että se ehkä juuri se semmoinen oikean tiedon ja tiedon tarpeen tyydyttäminen on myöskin siellä semmoinen olennainen asia, että saataisiin edes jotenkin korjattua niitä vääriä käsityksiä. Entä hyväksytäänkö tutkimus, tutkittu tieto, vai onko se painunut tässä nykyajan keskustelussa? Tavallaan nonsoleerataanko se sillä, että ei tämä ei ole oikeastaan tutkittua? Törmäättekö siihen? Mä kyllä törmään siihen usein, ja niin varmasti kaikki meistä. Ja se on valitettavaa, että tämä paljon puhuttu totuuden jälkeinen aikakausi on tuonut mukanaan sen ilmiön, että kenen tahansa näkemys on yhtä validi ja yhtä tieteellinen. Ja samalla mä törmään usein sellaisiin merkillisiin salaliittoteorioihin siitä, että kaikki tutkijat ovat maksettu, ja mä oon jopa kuullut tällaisia spekulaatioita omalla taholla, niin usein nämä väitteet tulee ihmisiltä, joille yliopistomaailma ei ole lainkaan tuttu, ja he ei tiedä, miten tiede toimii. Ja ajatuksena on se, että artikkeleita tehtaillaan hämäristä motiiveista ja ikään kuin täydellisen korruption ja rahallisen tämmöisen hyödyn nimissä. Ja tämä on kyllä semmoinen juttu, mitä täytyisi tosi vahvasti kritisoida, ja tätä täytyisi lieventää ja poistaa meidän yhteiskunnallisesta tiedeasenteesta ja asenneilmastosta, koska sillä voi olla tosi karuja seurauksia, ja mun mielestä se on tosi huolestuttavaa, että moni aliarvioi tieteen merkitystä. Useinkin sanotaan niin, että vain semmoista tutkimusta halutaan ottaa vastaan, joka tukee omaa maailmankuvaa. Että tästä on puhuttu aika paljon. Ja mä olen yllättäen tästä nyt joutunut kyllä tämän Unkari-asian kanssa siinä mielessä naimisiin. Että sanotaanko näin, että Suomessakin on semmoinen perustaho, joka selvästikään ei ole halunnut lukea mun kirjaa, mutta siitä huolimatta niin esittää erittäin vahvoja mielipiteitä. Ja mielenkiintoista on sitten se, että jos niitä yrittää olla kiistämässä tai jotain muuta tieteellisen perusteen, niin se ei tunnu niin kuin menevän millään läpi. Että jopa niin, että pikemminkin niin erään ajatuspajan edustaja niin kävi siellä Unkarissa ja uskoi pelkästään hallituksen tiedonantoja, ei haastellut yhtäkään oppositioedustajaa. Eli mä joudun itse asiassa politiikan tutkijana jopa tämmöisiin, sanotaanko jopa vähän surkuhupaisiin tilanteisiin, että mä hyvin mielelläni menisin kyllä, kuka vaan pyytää, niin kertomaan kyllä sen tavallaan se faktatiedon, mutta pitää niin kuin miettiä tämä juuri, että kuinka moni haluaa tavallaan sitten sellaista faktatietoa, joka ei tuekaan omaa vallitsevaa maailmankatsomusta. Tämä on oikeasti ihan, voi sanoa, ongelma. Joo, samaa mieltä, näin on kyllä, että vaikka suomalaiset ovatkin hyvin luottavat vahvasti tutkimusten mukaan tieteelliseen tietoon, niin sitten kuitenkin on se aika isokin ja äänekäs joukko sitten vastustamassa tätä tutkittua tietoa, että se jollain tasolla niin kuin näkyy, että se oma henkilökohtainen arjen kokemus tuottaa sellaista tietoa, johon tuntuu voitavan luottaa paremmin kuin siihen tutkittuun tietoon, että se, niin kuin se yksilön kokemus tuntuu tällä hetkellä olevan niin vahva eri asioissa, että esimerkiksi vaikka nyt rokotusvastaisuudessa tai monissa muissa, no ilmastonmuutos nyt etenkin on se, että kun katsotaan ulos ja sataa lunta, niin ollaan sitä mieltä, että ilmastonmuutos on ihan höpöä. Niin tuossa äsken sanoin, että kaikki meistä osaat puhua politiikkaa, mutta kaikki eivät osaa analysoida sitä. Eli kyllä ihan kiintoisa on semmoinen siis kokemusperäinen tieto, vaikka voidaan puhua jopa kansakunnan kokemuksesta tai ryhmän kokemuksesta. Mä itsekin niitä analysoin, mutta se on taas ihan eri asia, jos sen tekee niin tieteen tekijä, kun taas sitten että voidaan väittää, että kuka tahansa on niin lääkäri nykyisin tai jotain muuta. Ja tämä on ehkä ikävä ilmiö, mikä on yleistynyt liikaa, että ei kenen tahansa kokemus ole täysin relevantti jonkun toisen kokemuksen kanssa. Joo, ja mä ehkä haluaisin vielä lisätä tähän sen, että on hyvin tärkeää tehdä eronteko uskomusten ja perusteltujen uskomusten välillä. Meillä kaikilla on valtava määrä uskomuksia ja näkemyksiä, mutta aika harva niistä on lopulta hyvin perusteltu, ja me tarvitaan siksi tiedettä ja tutkimusta, että me saadaan lisää tietoa, me saadaan enemmän niitä perusteluita, ja
Ja yksi ihmiselämä ei riitä hahmottamaan juuri mitään todellisuudesta. Et jos me kaikki nojattaisiin vain omaan kokemukseen, niin meidän täytyisi aina aloittaa alusta ja keksiä pyörä uudestaan. Ja sen takia me tarvitaan tiedettä, että joku keksi jo sen pyörän ja joku toi jo ne perustelut ja me voidaan oppia heiltä. Ja tämänkin takia olisi kyllä tosi tärkeää koko ajan ylläpitää tieteen korkeaa profiilia. Kiitos. Tämä oli aivan upea lopetus ja loistava tavallaan silta siihen, että kohta vaihdamme vuotta ja ensi vuosi on tutkitun tiedon teemavuosi. Eli pidämme tutkimusta ja tutkittua tietoa esillä. Kiitoksia tästä keskustelusta. Pikkasen meni yliajan, kun mä en malttanut olla lopetella aiemmin ja kysyin vielä lisää. Mutta kiitoksia kulttuurihistorian professori Marjo Kaartinen, valtio-opin dosentti Heino Nyyssönen ja kollegiumtutkija filosofi Elisa Aaltola sekä tästä keskustelusta että tietenkin siitä työstä, mitä tutkijoina teette. Tiedelinja jää nyt joulutauolle ja palaamme tammikuussa uusin aihein, silloin jälleen 2 viikon välein. Ja jos teillä on mielessä aihe, mitä toivoisitte tiedelinjan käsittelevän, niin lähettäkää viestiä sähköpostia osoitteeseen viestinta@utu.fi, eli Turun yliopiston sähköpostiosoitteeseen viestintään, niin katsotaan, mistä ensi vuonna keskustelemme. Oikein hyvää loppuvuotta kaikille!